Kristian Kuusela, mulla on suuri ilo ja kunnia toivottaa sut takas tervetulleeksi Tapparaan. Niin kuinka iloinen oot paluusta tänne takas pelaamaan ja ylipäätään pääset takas perheen luo? No kyllähän tää oli hieno juttu. Iloinen on siitä, että kaikki meni hyvin natsas ja nyt on täällä. Että nautin tosi paljon tällä hetkellä. Millainen toi idän kokemus kaikkinensa oli? Vahvistiko se sua jotenkin ihmisenä tai pelaajana? No kyllähän siellä kaikkea näki, paljon niin kuin kokemusta tuli ja elämänkokemusta ainakin, että ei kovin pienet ja isotkaan asiat hirveästi hetkauta, että osaa suhtautua ja sopeutua asioihin aika hyvin kyllä. Että pelillisesti en osaa sanoa hirveitä, että tuliko mennä paremmaksi pelaajaksi vai en, mutta se mikä itsellä oli se, että kun lähdin, että pystyn todistamaan itselle, että pystyn pelaamaan siinä sarjassa ja pystyn kyllä. Sen sain todistettua itselleni, että varmasti pystyn pelaamaan. Tiedän, että olet nähnyt tällä kaudella paljon Tapparan pelejä, niin miltä sun silmiin tämän kauden joukkue ja peli on näyttänyt? Onko tällä joukkueella mahdollista voittaa jotain suurta? No hyvältähän se on näyttänyt oikeastaan koko kauden. Että tärkein asia, että on voittoja tullut, vaikka ei välttämättä peli ole aina ollut tapissa, mutta voitothan siinä aina merkkaa. Ja hyvä mahdollisuus mennä niin kuin pitkälle kerran. Kävit tuossa äsken vetää ekat piirrot hakamettä jäälle, niin miltä meno maistuu kotihallissa? No ei se hirveästi tässä kerinyt muuttumaan, että samaa vanhaa laatikkoa ja kiva päästä takaisin. Sut nähdään varmasti jo tällä viikolla Askissa, niin kuinka helposti uskot, että pääset tuohon joukkojen systeemin kiinni ja pelin ytimeen? No systeemiä ei tarvi varmaan hirveästi hakea, että kyllä mä luulen, että se tulee. Mutta katsotaan nyt ihan rauhassa, että ei tässä nyt hirveästi kuuta taivaalta koeteta heti. Että rauhassa mennään eteenpäin pelien kautta ja sitten vähän reeniä väliin aina. Ja toivotaan, että mahdollisimman pian pääsee huippuiskuun. Loppuun sitten vielä, eilen kun julkaistiin sun loppukauden sopimus, niin aika lailla kaikki somekanavat räjähti ja fanit oli todella iloisia. Niin loppuun sitten Krissen terveiset meidän kuudennelle kenttäpelaajalle. No joo, kyllä tosi ilolla on katsonut, miten täällä on ollut meininkiä ja kevättä kohti kun mennään, niin vielä vaan vedetään kaukalossa hyvin ja sitten siellä katsomossakin hyvin, niin peli tuntuu hyvältä.